väärentäminen. Joten jalujen jälkeläiset olette etuneet. Päinvastoin todellinen kannustin on isäntadun noudattaminen. Korjetus tapahtuu purjehtimien alusten avulla, joita ohjataan painovoiman ohjauksella. Mutta olen vain äskettäin ajatellut saattaa heidät julkisen tietoisuuteen. Nykyisen ajankohdan poikkeukselliset tapahtumat toimivat kannustimena. Sinulla on terveellisiä tavoitteita ja selkeä tavoite, jotka ovat luonteeltaan rakentavia. Kaikki kunnianhimo on terveellistä, mikä tuo vain hyvää. Kannustimien johtamiseen naisia kohtaan on erittäin hyvää. Sillä sitten kotitalouden organisoidaan ja perhe muodostetaan. Paholaisten pomponasta Jumalan pomponaan korkeampaan vaiheeseen. Ja ei näytä olevan poikkeusta säännöstä, jonka mukaan pelko on aina ensimmäinen kannustin uskonnolliseen palvontaan. Mikä tuo vain hyvää?